Heipa tirallaa vaan! Mitä kuuluu rakkaat katsojat? Tervetuloa jälleen kerran uuteen ohjelmaan tänne Videospacein toimitukseen. Jälleen on taas haettu vähän filmejä ja sitten eipä sinne tässä muuta ole tässä juonta tässä videossa kuin se, että meitsi Mandoliini alkaa sitten taas unboxailemaan vähän sitä, että mitä on saatu ja mitä on tuota noin, mistä on tullut ja mitä maksanut jne. Niin just, hyvä, niin kotsillakin siinä saakeli yrisee, mitä saatanaa tää taas on hommannut. Vilmejä vilmin päällä. Hei, nää mä hain täältä Tampereelta, tosta ihan vähemmän matkan päässä, siksi nää ei oo tota missään paketissa nää VHS:t, koska hain manuaalisesti nämä. Tämmönen filmi, hei, kuka tästä tietää mitään siis? Tämmönen tota noin William Friedkinin leffa, tota noin niin, vuosisadan kauppa. Onks tämmönen kellekään tuttu? Siis tää vaikuttaa tosi mielenkiintoisen, mä en kyllä tiedä mikä tää on, mä en oo ikinä nähnyt tätä ja mä en oo ikinä kuullut, että kukaan olisi sillä niinku puhunut tästä mitään. Eli tässä on siis Chevy Chase ja Sigourney Weaver ja tän on ohjannut jumalauta William Friedkin saakeli, eli manaaja ja tota toi Live and Die in Los Angeles ja tota noin niin monen muun hyvän leffan ohjaaja. Että, ja tää aihekin kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Chevy Chase näyttelee tämmöstä asehuijarikauppiasta, joka myy sitten atomipommi jollekin banaanivaltion diktaattori sitten. Ja siitähän sitten soppa syntyy. Vaikuttaa oikein mielenkiintoiselta. Ja miksei tästä tässä on näin kovat tekijät, niin mikseiköhän tästä puhuta mitään? Se ehkä tarkoittaa sitä, että tämä on oikeasti tosi paska, mutta tämä ilolla kyllä haluaisin kyllä katsoa. Kysymyksessähän on siis Warner Home Videon mustakoppainen julkaisu sitten, ja tota, no ei tämä näyttäisi oleva Made in Germanin laatua ja ai saakeli Agfa SHG-laatua, että kyllä kuvat pitäisi kuitenkin näkyä, mitä myyjä sitten sanoi. Mutta niinku, tää kyllä kiinnostaa, ihan oikein, ihan vilpittömästi tää leffa kiinnostaa. Pistä mulle kommentteihin, jos oot ikinä nähnyt. Vuosisadan kauppaa, hohoho. Joo, sitten hei Paako Pirun saaralta. Tää oli vähän niinku kylkiäinen tässä kaupassa. Tää on ihan paskana tää kasetti. Tällä ei hevon vittu mitään tällä kasetilla. Mä voin heittää sen vaikka tosta vittu tonne. Mutta mikä tässä on kiintoisaa, ostaja tai myyjä sanoi, että niinku, hei, otas tässä, kato, tässä on alkuperäiset Warner Home Video hienot molokannet ja hyväkuntoiset kannet, niin otetaan tää kansikin pois tästä ja pistetään vaikkapa, mä otin tähän hollille, pistetään vaikka Manaaja 2 Luopio hyväkuntoinen kasetti, niin pistetään, vaihdetaan tänne kunnon kotelot tähän. Manaaja. Oho, täällä oli mustavalkoinenkin kansi täällä Manaajan kansien sisällä, niin saa Manaaja kunnolliset kannet sitten. Ihan originaalit Warner Home Videon mustakantiset molokannet. Toi leffahan on Roger Cormanin, siis Paako Pirun saarelta, missä näyttelee toi Christopher George ja sitten tota, onks toi Jabhet Kotto? Ei, Jim Brown on. Jim Brown on siinä. Ihan ok katsottava filmi löytyy kyllä toi ennestään, mutta oi että, tää oli hieno. Kiitos myyjälle tästä pienestä bonuksesta. Nyt on Manaaja 2 Luopio sitten Warner Home Videon kanssa. Siellä varmaan Tervolassa sitten alkoi heti tota noin, niin sukat pyörimään jaloissa, kun näki tämän mustakoppasen Warner alkuperäisen. Meinaan, ei näitä nyt kauhean, siis aina, yleensä läheskään aina on noita alkuperäisiä Warnerin kansia on saatavilla, kyllä. Delta-jengi, John Landiksen komediavilmi. Yksi hänen kuuluisimmistaan, mutta mielestäni kenties ehkä yliarvostetuimpia. Blues Brothers on mielestäni parempi. Vaihtokaupat on mielestäni parempi, American Werewolf on mielestäni paljon parempi, Prinssille Morsian on paljon parempi, mutta siis en mä sano, että tää on huono, mutta mielestäni siis siinä on niin kovat komediaklassikot tällä Landiksella, niin tää on ehkä mun mielestä, no, mutta ehkä tää on niinku se ensimmäinen hitti, joten siksi ihmiset aina muistaa tää eniten. Siinä on kyseessä Esselte videon valkokoppainen vuokrakasetti julkaisu. Ymmärtääkseni tämä on nimenomaan leikattu versio, koska tässä ilmeisesti sanon nyt toi
Donald Sutherland näyttelee sitä hippiopettajaa, niin se vetää vähän kuulemma pilveä siinä, tai siis vetääkin, on mä tämän nähnyt. Mutta se kuulemma, se kohtaus on leikattu tässä, kun se polttelee pilveen. Mutta tästähän muuten Delta-jengistä taitaa tulla Suomessakin tässä kevään mittaan, niin toi 4K Ultra HD julkaisu, mutta ei, hei, hei, Vilho ostelee tietenkin Delta Force, Delta-jengi ostaa tietysti leikattuna VHS-versiona, koska hän on älykäs mies, vai mitä? Kyllä, nimenomaan tässä on kyse äärettömästä älykkyydestä ja muutenkin komeudesta. No niin, hei, mä en edes muista, nää on ollut varmaan nää on ollut tossa mun pöydällä niinku varmaan, no 2 viikkoa kohta. Mä en edes muista, mitä mä oon ostanut, mutta tää on DVD. Ai niin, joo, Man of the East. Joo, Terence Hill, Bud Spencer iskevät yhdessä paljon... Mä luin ensin, että Terence Hill ja Bud Spencer iskevät yhdessä pahoja poikia, mutta ei sentään. Iskevät yleensä yhdessä pahoja poikia vastaan. Näin mä sitten vähän ennakoin väärin tätä tekstiä. Tää on Another Worldin julkaisu ja Suomi kansilla. Ei tätä mulla, tämmöstä mulla ei ollutkaan. Tää on kyllä siis western elokuva, mutta tässähän näkyy tää western series, tässä on sisällä mainos, mutta tää ei jostain syystä kuulu tähän western seriesiin ainakaan suomalaisessa julkaisuissa kyllä. Joo. Bud Spencer, Terence Hill, ei meikäläisen suosikki pariskunta, mutta kuitenkin, että niin kuin Another World, se on suosikkilevittäjä, joten semmonen piti hommata sitten. Ja samasta osoitteesta saapui toinenkin vastaava paketti. Huutonetistä mä näitä huutelin, mun mielestä tää oli 10. Ei kun se oli tuo Facebookin ryhmästä. Niin, hintoja aina kysellään. Mä aina unohdan sanoa, tää oli 10 euroa ja toi oli tää toinen VHS, mikä mulla oli, toi se Chevy Chase-filmi, niin se oli kans 10. Niin. No okei, tää oli 12, mutta jäin 2 euroa velkaa, koska mulla ei ollut nyt siinä niinku käteisenä kuin 20, mutta ei se varmaan nyt haittaa sitten. Niin, Made in Serbia, joo. Juu, tää on Another Worldin filmin taas. By the director of the death and Life and Death of a Porno Gang. Eli se Life and Death of the Porno Gang mä ostin jo vähän aikaa sitten, ja tää on ilmeisesti samanlaista settiä. Enpä tiedä kyllä, minkälaista settiä tää nyt oikeastaan on, mutta Suomi kansilla, kuten huomaatte, jos tää nyt kerke siihen tarkentaa jotenkin, mutta niinku Suomi kansilla on näitä sitten Another Worldin kummallisempia julkaisuja sitten. Niin nää kaksi mun mielestä mä hommasin, olis nää vitosen kappale sitten Facebookin harvinaisten leffojen myyntipastalla. Mä alan unohtaa joku näistä niin kauan sitten, kun on ne tilannut. Mutta hei, sitten tuli nää tuli Saksasta. Saksan Amazonilta tuli vähän settiä. Jes, katsotaas mitäs meitsi on tilannut Saksan Amazonilta. Voin sen verta paljastaa, että no katsotaan ensin ihan rauhassa, mitä täältä löytyy. Oi, Kill Squad! Oi, Samperi! Samperi viekö ja hieno tämmönen digipuukki. Tämän mä ostin, kun mullahan oli toi vähän aika sitten toi videoväkivaltaa live. Videoväkivaltaa leikatut, Suomessa kielletyt suomalaiset kasetit. Ja joku tiesi sanoa, että hei vitu Kill Squadista on julkaistu Saksassa digibook-versio. Ja mä katsoin, että se pittu, eihän se paskaa ollut. Totta kai se oli pakko ostaa, koska tää on oletettavasti, tää on varmasti Unterschnitten, eli siis leikkaamaton versio. Ja sitten tää on kuitenkin siisti julkaisu. Ja tietysti, Blu-ray-kuvalla versus tää sitten tää Killzone. Tässähän mulla sattuu olemaan justi Kill Squad, niin tää oli se, mitä mä siinä livessä esittelin suomalainen. Mitä on leikattu siitä lopusta, kun pää lähtee irti? Tai jotain. En tiedä, mitä siinä tapahtuu. Pian se tiedetään. Mutta tää oli pakko sitten hoitaa. Oi, että on hieno. Hieno, pirun hieno julkaisu. Kyllä. Ei vittu, menis tää heti rikki. Oi jumalauta. Oliks tää irti tässä? No. Ei vittu. Ei mitään.
Täällä on tämmöistä booklettia. Tässä on aina vaan vituttaa näissä saksalaisissa saatana versioissa. Totta kai nämä on aina nämä on saksan kielellä, niin näistä ei paljon iloa. Olen lukiossa lukenut saksaa, mutta voin kyllä sanoa, että en mä ala nyt välttämättä kyllä lukemaan näitä saksankielisiä vihkosia siinä. En tiedä, vaikka alkaisinkin. Onhan se ihan... Hei, mitä täällä on kolme? Täällä on DVD, sitten täällä on... DVD ja Blu-ray ja Grindhouse-version. Joo, saksalaisen kummatapa pistää tämä NS Grindhouse-version, mikä tarkoittaa sitä, että siihen on niinku pistetty niinku sitä filmiroskaa päälle, että niinku näyttäisi enemmän siltä, että se on niinku filmille kuvattu. No, en tiedä siitä. Hei, mitä? Limited Auflage lukee täällä. Mulla on numero 25/750. Nyt kyllä kävi hyvä säkä, nimittäin tää on aika alkupään numero sitten. Mutta oi, tää katsotaan sitten. Joo, Ari lupas tulla kylään joku kerta, niin katsotaan vähän Arin kanssa tätä Kill Squadia ja tehdään ehkä pieni video siitä sitten muun muassa. Yes, Kill Squad. Oi, sitten oli vielä Amazonilta lisää settiä. Onkin jännitys tiivistyy. Mitä kaikkea löytyykään? Ja jälleen kerran, Digipunkia jumalauta! Snake Eater, Snake Eater, Tail 1! Snake Eater, miksi tää on Tail 1? Onks täällä sitten Tail 2 ja 3? Mä tilasin kaikki Snake Eater. Mitä vittua, onks mä tilannut vahingossa ykkösosan vaan perkeen? Mitä saatanaa? Mun piti pitää Snake Eater maratoni. Onko mua kusetettu? Onko mua kusetettu tässä? Siis niin mielestäni piti olla kaikki. No okei, Digipuukki, kuten näette. Täällä on, oi. Noniin, Snake Eater. Tail 1 on siinä. Ja sitten meillä on Snake Eater DVD. No ilmeisesti mä tilasin sitten vaan ykkösosan sitten. Mä ymmärsin, että tässä oli kaikki, mutta... Joo. Limited Cover A lukee täällä. Numero 138/333. Snake Eater on siis Lorenzo Lamasin filmi vuodelta 88. Ja mulla on tässä Snake Eater, 5 minuuttia leikattu tää Warner Home-video, ja sitten tässä on kauppiaskasetti, mikä on ihan samalla lailla vissiin leikattu tää, mutta niin kun, siis oon mä nähnyt joskus tän leikkaamattoman version, mutta ajattelin nyt katsoa sitten uudelleen tämän Snake Eater Tail 1. Mä oon ihan varma, että siinä oli kaikki kolme. Miten mä oon näin huolimattomasti tämän tilannut, kyllä. No, ei se mitään. Tämä on myös, kuten Kill Squad, niin tämä on myös tämmönen, kuten Sakemanne tykkää aina tehdä näitä tämmöisiä digibookkeja sitten, eli huomasitte, että täällä on tosiaan kaiken näköinen booklettia ja semmoista. Nämä on pirun hienoja kyllä, mutta ei nämä mitään kauhean halpoja kyllä ole. Että. Mutta toisaalta taas niihin ei tule noita tullauskuluja, kun ne tulee Saksasta, niin siinä mielessä se on varteen otettava vaihtoehto kuitenkin. Mitähän toi maksoi nyt sitten? Olikohan toi nyt sitten 30? Tai siis tää ainakin Kill Squad oli 30. Ja Snake Eater, niin mun mielestä mä luulin tilaavani jokaisen niistä. Niin mä ajattelin, että ei se ole paha, jos se on 30, mutta joo. No, mutta hei, lisää Saksan Amazonista. Nää oli vähän tämmösiä heräteostuksia. Concrete War Michael Parelta. Tämähän on myös suomalainen kasetti, löytyy hyllystä tuolta jostain, se on leikattu, mutta nyt tässä pitäisi olla leikkaamaton englanninkieliksi puhuttu filmi. Ja sitten on Jeff Wincott, Mission Open Fire, eli oi, vielä on pari pakettia sitten, ei saakeli. Sakset, ei tosta vielä niin saatana. Oi, VHS-kö meillä on, saakö, eli VHS-kö meillä täällä on. Oi, nyt on harvinaista, pitää peittää taas vähän tisua tosta.
Mutta niin kuin no, nyt ei varmaan kukaan ei tiedä, mistä puhutaan. Patricia ja Olka, Nev Video Production kasetteja, nämä on sikaharvinaisia. Mä en ole ikinä nähnyt näitä myynnissä, mutta keräilijä kysyi multa suoraan, että hei, ostakko? Mä otan OK. Mitäs mä maksoin? Satase. Satasenko kappale? Halpoja oli. Mutta siis oikeesti ei oo missään ikinä myynnissä kyllä näkynyt tätä. Patricia ja Olka. Luetaan tässä vähän. Ranskalainen väkivän erottinen elokuva Patriciasta, joka kulkee vihan ja rakkauden tietä. Tietä, jota neuvottavat erottiset elämykset ja koettelemukset. Hienostunutta ranskalaista erotiikkaa! 3 pistettä. Ei, itse asiassa täällä on 4 pistettä. Nyt on meinaa salaista, siis, joo, siis jos ihmettelitte, miksi mä huusin, niin tää oli isolla kato kirjoitettu tää täällä. Mutta 4 pistettä oli lopussa, se on niin salaista. Mutta siinä oli Patricia ja Olka, ja sitten oi, Emmanuella ja Unet, no wow, mutta hienoja kansia näissä kummassakin. Jos mä nyt, oi, täällä on YouTube turvallinen tässä, mutta tosi hienoja. Yksinkertaisia, mutta hienoja kansia kyllä mun mielestä. Mitä te ootte mieltä? Mä ainakin tykkään kyllä. Sitten tää on myös niinku New Movie Production. Erittäin harvinainen tämäkin kasetti myös. En ole koskaan nähnyt tätä missään myynnissä, mutta nyt se on tässä mun kädessä kuitenkin. Samasta osoitteesta tuli siis Emmanuella ja Unet. Suuremmoisen kaunis ja eroottinen elokuva nuoresta Emmanuellasta, joka unelmoi suuresta rakkaudesta ja eroottisista seikkailusta. Loistavan kaunista erotiikkaa. Lapsilla kierretty. Suomenkielinen tekstitys. Tätä ei ollut kirjoitettu isolla, joten en joutunut huutaa. Joo, mutta ei nyt ehkä välttämättä kaikkien kiinnostavampia ehkä vilmejä, mutta niin kuin, hei, näitä on mun mielestä New Movie Production, niin onko näitä nyt joku 8 julkaisua tai mitä näitä on nyt? Mulla löytyy, siis muutama näistä puuttuu vielä näistä eroottisista elokuvista. Sitten olisi kaikki New Movie Productionit olisi sitten, että jos mä joskus nää saan, nää, ne voi olla aika tall ordereita, mitkä puuttuu, mutta jos mä joskus nää saan, niin sitten pitää joku New Movie Production ilta sitten vetästä, koska niin kuin, joo. Ja hei, täytyy kyllä kiittää sitten myyjää tässä, erittäin hyväkuntoiset molokannat on tässä. Täällä lukee, hyvä kuva, kunto tarkastettu alusta loppuun LG-nauhurilla 28.3.2017, Vitescreen 1.66 yhden suhteen. Saksalainen, ruottalainen kasetti, mutta näyttää hyvässä kunnossa oleva. Harley-video on tämän sitten uudelleen julkaissut sitten, ja katsotaan, mitä tämä toinen näyttää sitten. Hyvä kuva, kunto tarkastettu kuvakelauksella LG-nauhurilla 4.5.2019, Vitescreen 1.66 suhde yhteen, ja jälleen kerran tässäkin on Harley on tarrat sitten. Ja kasetti on myös viiden laatua sitten. Ja yhtä hienot molokannet tässä on kyllä. Joo, kiitos. Kyllä näitä on lähes mahdotonta saada kyllä. Niin kuin. Ja hyvä, että nyt muhu lähestyi sitten tämä myyjä. Ja jos tulee vastaavia, niin pistähän kuule viestiä taas, että niin kuin sillä mennään. Kyllä, meikäläisen aina kelpaa nämä ihmeellisesti. Ja sitten on vielä yksi paketti. Mitä tässä mahtaa olla? En tiedä. Tätä nimittäin mä en nyt voi teille paljastaa, koska kaikki, jotka kanavaa on seurannut, niin tietävät sen, että kun 3000 tilaajaa tulee täyteen, niin alkaa tämmönen huikea Star Wars-teemaviikko. Tai kauan siihen nyt aikaa meneekään. Ja mä voin sen verta paljastaa, että tässä on sisältönä eräs Star Wars-herkku. Ja tämän minä avaan sitten, kun on tämä Star Wars-iltama sitten käsillä, tai Star Wars-teemaviikko sitten käsillä, niin minä lupaan tämän silloin avata, mutta en ennen. Joten nyt sitten tiedät, jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin pistähän kanava ihmeessä tilaukseen. Ja niin vielä niin kuin ainakin tätä kirjoittaessa, tätä lausuessa, niin semmonen 70 tilaajaa vielä tarvitaan, niin sitten päästään oi, availemaan tämmönen superhypersika hieno säkki, niin kun mitähän vittua siellä on saatana. Niin, mitähän vittua siellä on saatana. Joo, mutta se jääköön sitten siihen kertaan vielä, että näin.
näillä vauhdilla niin kuin siihen päästään sitten about siinä vapun tienolla tai jotain semmoista. Koittakaa kestää. Ja ei mitään, hei tosiaan, pistä kommenttia, hei, paina sitä tykkäysnappia ja tosiaan tilaa se kanava, jos et sä ole vielä tilannut. Ja laita kaverille videojako, jos sä luulet, että tykkäis tämmöisistä Patricia Olka-filmeistä, Emmanuelle ja Unet-filmeistä. Vittu, Snake Eater, vittu, teille yksi, vaikka piti olla kaikki teille. Satana, kun on tyhmä. Ja tosiaan live-lähetys on nyt ensi lauantaina post-holokaust, post-apokalypse-elokuvat, osa 1. Mä teen 2 live-lähetystä, koska niin kun näitä on niin paljon. Nää on pakko vetää 2, taas muuten niin pitkä, että tehdään suosilla 2. Eli se on ensi lauantaina. Ja sitten ehkäpä on sitten myös vähän Vinegar-syndrooman unboxausta sitten Videotalk-livessä. Eli siis mulla on myös, jos et tiennyt, niin mulla on siis myös toi englanninkielinen sisarkanava. Niin siellä mä teen englanninkieliseksi näitä juttuja, vähän samankaltaisia juttuja, mutta niin kun, jos Lontoo taittuu, niin pistähän sekin tilaa. Mä heitän linkin tosta tohon alateksteihin ja sillä sieltä se löytyy sitten. Niin. Joo, ja hei, muistakaa, tässä tosiaan kanava voi liittyä, tässä näkyy näitä teksteillä, menee noita superchat-jäseniä, supersäkki-jäseniä, jotka ovat sponsoreita tämäkin ohjelmaan, että jos haluat tukea kanavaa, niin siinä on mahdollisuus, jos painat sitä liity-nappia ja tutustu siihen, mitä ehtoja siellä lukee. Ei mitään, hei, kuule, tämmösiä oli tällä kertaa. Kiitos, että katsoit ja tuota noin, niin painataanhan sitten ensi kerralla taas jossain toisessa videoaiheessa sitten, niin kuin mä yleensä pari video viikossa pistän pihalle, niin tota kyllä näitä riittää sitten. Hei, tervetuloa taas takaisin ja nythän kuule sitten, niin otahan iisisti ja pysy terveenä ja vietä hauskaa loppupäivää.